Tervetuloa Källikouluun. Tällä kertaa meillä on sitten välineenä pilli, sikana postit-lappuja ja ruuvi. No. Ja tämähän on Jarpi-auto komiampana kuin koskaan. Se on niin värikkäällä päällä tänään. Tämähän on hirveän hyvä tapa testata kaveri huumorintajua. Niin lätkii se ihan sika täyteen. Näkyvyys pitää peittää mahdollisimman hyvin. Se on pakko poistaa näitä postit-lappuja, että pääsee liikenteeseen. Seuraava vaihe Källistä on se, että hilataan tää penkki niin eteen kuin mahdollista. Nyt on tämmönen mummonen ajoasento. Ja monesti penkeissä on kuitenkin tällaisia reikiä, mitkä voi tukkia esimerkiksi ruuvilla, niin että sit ei saa liikutettua taaksepäin. Tai jos tästä haluaa vähän pysyvämmän, niin se voi vaikka hitsata kiinni. Pistetään ruuvi. Sitten kun sekin peitetään postit lapuilla, niin uhrilla ei ole mitään tietoa, että minkä takia se ei saa liikutettua tuoliin eteenpäin. Joka johtaakin meidät sitten kolmanteen vaiheeseen. Eli rouderin teipillä pillin pakoputkeen. Ja ensinnäkin kun se lähtee näin tyylikkäänä ja täplikkäänä viimeisen päälle mummoasennossa, se auto pitää tätä meteliä. Niin, kyllä mä voisin sanoa, että tää on semmonen auto, joka kiinnittää ainakin huomioon tänään. Nyt ei tarvitse odotella Jarppia.